Moi, mä oon Viitasaari Olli. Tässä on mun tekemiä soittimia. Uusimpana on Haavisto Olli prototyyppi tossa ja siitä saadaan tänään kuulla ekat äänet. Se on ihan tuore soitin ja sitten keskellä näkyy kaksi OM semi-hollow kitaraa, josta vasemmanpuoleinen on Mess-soitinpankille tehty kitara. Se on täysin suomalaisista puista tehty. Ja vasemmalla on sitten Kämäräisen Timo keikkaratsu. Se on aika monilla lavoilla nähty Suomessa ja se on nyt myös tänään tuolla Demoklubin lavalla. Olli Haavisto on prototyypissä. Tuossa on kotimaista leppää tuo runko ja sitten on Intian ruusupuu otellalta. Ja siinä on sitten erikoisuutena tuommoinen Hipshotin double shot systeemi, jolla saadaan kaksi eri virettä. Esimerkiksi keikkakäytössä on tosi helppo, että kääntää vaan kampea, niin saa toisen vireen. Ja siinä on sitten piezo-ulostulo sekä sitten normaali magneettimikki. Tässä on OM semi-hollow prototyyppi ja tässä on leppärunko, loimukoivu kansi, visakoivu otelauta ja vaahterakaula. Ja tämä kitara on oikeastaan aika lailla samanlainen, mitä on myöhemminkin sitten seuraavat semi-hollow-mallit tullut olemaan. Tässä on nyt Lollarin Imperial humbucker-setti ja siihen on laittu puolitukset myös. Ja tässä soitinpankin kitarassa on kotimaista visakoivua, kansi, leppärunko, loimukoivu otelauta ja vaahterakaula. Ja tässä on Jarno Salon tuommoiset Dynasonic-tyyliset mikit. Timon kitarassa on leppärunko, vaahterakaula, ruusupuotelauta, perinteinen setti. Ja siellä on sitten Firebird mikit tallassa ja kaulassa ja sitten on tuommoinen stratotyyppinen mikki keskellä. Ja siellä on myös sisäänrakennettu futspiiri, jonka pystyy sitten ottaa nostopotikalla käyttöön. Morjesta vaan. Olen Saku Vuori ja mies Vuoren Saku Guitars kitaroiden taustalla. Eli tämmönen nuoremman polven soitinrakentaja mestari Suomesta ja olen tosiaan 11 vuotta ollut kitara-alalla, tehnyt nyt 5 vuotta tämmöistä omaa T-Family-mallistoa, joka on, niin kuin näette, niin taipuu aika monen tyyppiseksi soittimeksi, että sekä bassoja, kitaroita, on tehnyt baritonin kitaroita. Nyt tällä hetkellä on ensimmäinen 7-kielinen versio tilausjonossa. Ja käytännössä idea on se, että kaikki perustuu tähän samaan T-Family runkomuotoon ja niin kuin lapamuotoon. Sitten se on tavallaan niin kuin avoin pöytä kaikille. Puhutaan kalustamisesta tai englanniksi puhutaan konseptista, siis että mikit, tallaratkaisut, kaikki materiaalit, muut on niitä custom-asioita, mitä asiakas voi tehdä ja päättää. Et sillä tavalla peli on auki. Totta kai siellä mä annan tavallaan vaihtoehtoja muotoilulle. Esimerkiksi tässä näkyy tämä niin sanottu German Carve reunamuoto, joka on esimerkiksi semmoinen vanha 60-luvulta semmoinen kitaramme valmistaa kuin Moss Wright, millä esimerkiksi Johnny Ramone soitti ja Ventures, tämmöinen vanha rautalankabändi, tuli tunnetuksi siitä, että niillä oli jopa niinku oma nimikkomalli. Niin Moss Wright on tavallaan semmoinen mun yksi ikään kuin omista tavalla innoittajista, semmoisista niinku brändeistä, jotka on, josta mä oon saanut ideoita. Ja toki Fenderin ikään kuin perintöä, totta kai pulttikaularakenne. Eli puhutaan, kaikki nämä mun soittimet on tällä tavallaan Fender-tyyppisellä pulttirakenteella rakennettu.
että mä en ole tehnyt, enkä tee yhtään, en ole tehnyt siis liimakaulaversioita, koska tää on nyt, mä oon todennut, että se ei ehkä ole se ratkaisevin asia niin kuin soittimessa, että millä tavalla kaula on kiinnitetty, kunhan se on kiinnitetty hyvin. Ja teen myös mikrofonit itse, sähköt kaikki sillä tavalla, että totta kai jos jotain aktiivielektroniikkaa tai muuta joku toivoo, niin totta kai sitten hankitaan markkinoilta se sopiva. Mutta peruskonseptit jälleen, Telecaster, P90, Stratomikit, humbuckerit, kaikki tämmöiset onnistuu. Ja bassopuolelle sitten taas löytyy ihan vähän niin kuin omiakin innovaatioita, niin kuin tässäkin näkyy. Tässä tämä on itse asiassa Jaakko Kämäräisen, eli Olavi Juusiviran bändissä muun muassa soittava basisti. Niin hänellä on tämmöinen mun oma niin sanottu bass bar mikki, eli mikki runkohan on käytännössä P90, eli sama mikä kitaroiden kitaramikkinä tunnettu, mutta sinne onkin tehty bassomikki sisälle. Ja sopii tavallaan tämmöiseen, tässäkin aika paljon tämmöistä Fender-meininkiä, samanlaiset kontorit, mitä vaikka Presarissa, niin se sopii tällaiselle kentälle aika nätisti. Ja toki sitten justiin kaikki kaulan muodot, tämmöiset näin, jotka on sitten taas niitä tärkeitä custom-kitaroiden ominaisuuksia, eli asiakas päättää ne asiat, mitoitukset, kaikki tämmöiset näin, niin se on sitä custom-juttua, mitä mä teen. Ja tosiaan kaikki tehdään tilauksesta. Ihan siis yksi jälleenmyyjä mulla on Suomessa, eli Kitarakuu Tampereella. Siellä on pari soitinta niin kuin myynnissä, mutta käytännössä kaikki tulee tilauksesta. Hintaluokka tällä hetkellä lähtee noin 4 000 ylöspäin. Silläkin rahalla saa jo niin kuin hienon soittimen, mutta sitten totta kai kaikki hardwaret, mikit, kaikki tämmöiset vaikuttaa sitten siihen kokonaishintaan. Että muun muassa tässä soittimessa niin Mastery-talla, eli Mastery on semmoinen amerikkalainen brändi, joka on parantanut niitä asioita niin kuin Jazzmaster-tyyppisistä tallarakenteesta. Ne tietyt suunnitteluvirheet tai niin kuin heikkoudet, mitä siinä tallarakenteessa on, niin Mastery on korjannut niitä. Niin nämä on sitten hinnakkaita palikoita, mutta markkinoiden parhaita, niin ei voi mitään. Jos haluaa hyvää, niin silloin valitaan parasta. Mutta joo, tässä näin niin kuin pähkinänkuoressa, että teen myös mikkejä niin kuin tilauksesta, jos joku haluaa päivittää sitä omaa soitinta johonkin tiettyyn suuntaan, niin onnistuu myös mikit itsessään. Että semmoista hommaa, huoltopalveluita ja muuta. Jyväskylässä tosiaan paja löytyy. Ja Suomi on pieni maa, että ihan ympäri maata on asiakkaita myös huoltopuolella. Terve! Mun nimi on Jaakko ja mun homma on tämmönen Ytone.fi ja tässä Ytone kitarakaapeissa on kysymys siitä, että sä pystyt vaihtamaan soiton aikaista elementtiä jalkakytkimestä tai sitten kaapin kyljestä olevasta kytkimestä. Periaatteena on se, että näissä kaapeissa on aina 2 täysin luonteeltaan erilaista elementtiä. Esimerkiksi tässä kaapissa on nyt 2x10-tuumaiset. Siellä on Eminensen Legend Alnico-elementti ja sitten on VGS Green Beret. No Green Berettiä voidaan pitää tämmöisenä, varsinkin varmaan rockimiehet pitää erittäin omialtaisena elementtinä särösoundille. Kun taas sitten Eminenseä pidetään ehkä sillä Fender-tyylisenä puhtaan soundin, kuulassoundin ja niin edelleen, niin siitä omialtaisena sille. Ja nyt jos soittajalla on 2-kanavainen vahvisti ja hän haluaa, että särösoundille on optimaalinen elementti ja puhtaalle soundille myös, niin tässä on oikein oiva kombinaatio siihen.
Eli käytettävä elementti valitaan joko tästä jalkakytkimestä tai sitten kaapin sivusta olevasta kytkimestä. Ja tuota, kuten sanottu, niin tässä on, mä teen tämmöstä 2x10 tuumasi. Ja sitten tää toinen kaappimalli, siinä on 2x12 tuumaset elementit ja sama periaate. Eli luonteeltaan elementit on hyvin erilaisia. Ja näin ollen pystytään laajentamaan sen vahvistimen äänimaailmaa hyvin monipuoliseksi. Joo, hehkussa on kysymys siitä, että kustomoidaan soittajalle sellainen vahvistin, minkä se haluaa saada. Ja se on ulkonäöltään myöskin sitten toivomusten mukainen ja suunnitellaan yhdessä tilaajan kanssa. Ja soundi on kuitenkin se pääasia, että se on kaikkein tärkeintä siinä. Hehkulla on nyt myös kitaroita tullut sitten markkinoille. Ne on myös käsin tehtyjä, niin kuin vahvistimetkin. Ja yksi semmoinen johtotähti tässä on, että pyritään aika pienillä tehoilla menemään. Putkivahvisti laulaa oikeastaan parhaiten silloin, kun se saa volumet nostaa vähän kovemmalle. Eli nämä on 15-wattisia, 7-wattinen. Ja sitten niissä on aika monissa vielä keinokuormia, millä saadaan sitten ihan 1-2 wattin tehoja ja muita tehopuolituksia. Nykyään PA-kamat kuitenkin niin paljon kehittynyt, että aika pienillä tehoilla pärjätään ja sitten kuitenkin saadaan se vahvisti laulaa aika kivasti. Hänellä on 2 hehkuvahvistinta ja käsittääkseni levyllä on niitä kanssa käyttänyt. Ja hän kävi joskus meidän verstaalla ja sanoi heti, että hän haluaa tämmösen ja vähän ajan päästä sitten halusi vielä toisen. Ja antoi meille sitten naamansa mannekiini käyttöön. Sanoi, että samaa työtä tehdään, että musiikin asialla ollaan kaikki. Audio on käsin tehtyjä efektipedaaleita Jyväskylästä. Siellä rakennetaan kaikki tuotteet alusta alkaen. Itse hyödynnetään paikallisia toimijoita. Tehdään yhteistyötä Vaatturin kanssa siellä paikallisessa UV-tulostamossa. Käydään tekemään grafiikkaa ja paikallisten artistien kanssa myös tehdään mahdollisimman monipuolisesti ja uniikisti pyritään tuottamaan erinäköisiä ja kuuloisia laitteita. Eli tässä nyt alkuun Top Hat Treble Boosteri UV-tulostetulla grafiikalla löytyy 2 eri transistorivaihtoehtoa. Siellä alalla vintage-tyyppinen germanium, ylällä modernimpi silikooni. Meillä on käppisäätö, mikä tarkoittaa sitä, että tuolta löytyy klassiset Treble Booster-asetukset ja sitten pystytään käppiä laskemalla päästämään lisää alataajuuksia piiriin, saadaan vähän tuhdimpaa soundia sieltä. Baijasilla määritetään transistorien gainia ja volumella sitten totta kai outputtia määritellään. Sitten tuossa on esimerkkinä kustomina tehty kangasverhoilu, paikallinen vaatturi sieltä ylijäämämateriaalista tehty. Muuten olisi mennyt roskiin, niin pistettiin sitten, että pistetään pedaaliin, tehdään vähän uniikkia, kaikki erilaisia. Samasta paikasta tulee meidän paketointipussit. Siellä kanssa ylimääräisistä materiaalista tehtyä. Tuossa Beacon Futsi, semmonen simppeli, kompakti paketti. 2 transistorin vintage-tyyppinen futsi, oikein mukava keskitaajuus voittonen. Sitten löytyy Crow's Nest, sieltä löytyy sama futsi kuin tuolla Beaconissa. Vintage-tyyppinen, oktaaviohenkinen, audiomuuntajalla toteutettu yläoktaavi, jolle löytyy 3-asentoinen klippausvaihtoehto, voidaan määrittää kuinka paljon harmonista ulostuloa on. Ja viimeisenä boosti, joka keskittyy keskitaajuuksiin, tosta ihan kello 12 ei vaikuta keskitaajuuksiin ollenkaan, pystytään leikkaamaan, pystytään boostamaan. Kiva vahvistimen soundin muokkaustyökalu, voi kompensoida
menetettyä signaalia ajaa vahvistin tosi kovaa tai toista pedaalia. Ja viimeisenä meidän erikoisuutemme erikoislapsi Hugo Suboktaavi Futsfilter. Eli signaalia kasvatetaan preampillä, jolloin kitaran signaali leikkaa lävitse, kun sitä on kasvatettu tarpeeksi. Sitten kun lähdetään tiputtaa, niin sieltä Hugo ottaa signaalista kiinni, tekee sillä erinäisiä asioita, muokkailee erinäisessä skaalassa, erinäisissä nuoteissa ja vähän ottaa siitä kiinni ja muokkaa omaan haluisekseen. Tuosta voi ottaa nopea audio, jos kuuluu, mutta Hugosta pieni testi. Siellä lähtee ihan tavanomainen futsisoundi, vähän pientä glitchiä siellä. Sitten lähdetään preampiin laskee. Ja Hugo ottaa signaalista kiinni ja pyörittää sitä ja hyörittää. Siellä vähän kuin Nintendossa ei olisi kaikki ihan kohdallaan. Ja tosiaan siitä laudasta löytyy myös esimerkkinä pedaalien korjaamisesta Bossin DD20 tehty customina rehousisille, pidennetty pedaali-ikää, muokattu sen toimintaa. Tämä on meille tärkeä arvo, että ei tuoteta ylimääräistä rojua roskaa sen takia, että tähän paketit myös kierrätysmateriaalista, niin pyritään pidentämään omien ja muiden valmistajien laitteiden ikää, muokkaamaan niitä, vähentämään sitä turhaa jätettä, mikä tähän maailmaan tulee. Joka tapauksessa. Audiolla on jälleenmyyjiä Jyväskylässä Musikantti, Helsingissä löytyy Custom Soundsilta. Sitten on Lontoossa jälleenmyyjiä Denmark Streetillä Reverb-sivuston kautta maailmanlaajuisesti. Ja meidän nettisivuilta haaudio.jkl@wordpress.com vai .wordpress.com. Joka tapauksessa googleta haaudio, meidät löytää sieltä, ota yhteyttä, me tehdään sulle sun pedaalit. No niin, tuubit ovat suomalainen innovaatio. Otan siitä täyden vastuun. Ja taustalla on kaksi asiaa, mun henkilökohtaiset ongelmani, eli olen ollut useammassa leikkauksessa ja joutunut keventämään noita soittokalluja joka kerta, ja aina oli puoli vuotta poissa kehistä, kun näin tapahtui. Mutta samanaikaisesti se rupesi näkymään tämmöinen megatrendi kohti keveämpiä laitteita, ja se oli ennen kaikkea tuolla basistien puolilla. Nämä kitaristien lähimmät serkut siellä viidakossa ovat paljon vastaanottavaisempia. Ja oikeastaan vasta nyt ihan 3 viime vuoden aikana on tullut riittävän hyviä mikrovahvistimia kitaroille, jotka tekee tämmöisen kevyen kaiutinratkaisun perustelluksi. Tämä nimi Taub tulee sanoista thinking out of the box, ja siitähän tässä on kysymys, että kun on voitu keventää kaiuttimia, on voitu keventää vahvistimia, niin se vanerilaatikoiden keventäminen on aika rajallinen tie. Voidaan mennä poppeliin, mutta ei ne sitten huonekaluina enää kestä. Ja sitten ihan tämä fyysinen koko, jos on ammattimuusikko, joka viruu metrossa monta tuntia päivässä, niin kuin nämä New Yorkilaiset kollegat tekee, niin fyysinen koko on yhtä ratkaiseva kuin paino. Ja nämä pienemmät 6,5-tuumaiset, jotka on tuossa noin uutuutena, ne on nimenomaan New Yorkilaisten jatskavereiden toivomuksesta tehty. Ensiksi mä ajattelin, että on siirtynyt tapa kiittää, että kun just on pudotettu 70% painosta, niin ei kelpaa, vaan täytyy saada vielä lisää pois. Mutta esimerkiksi nyt lauantaina illalla New Yorkissa on keikka, jolla sekä kitaristi että basisti käyttää tämmöistä pikkutuubia. Näitä on nyt tehty yli 200. Olen toistaiseksi ne saanut kaikki itse kasattua. Mulla on tietysti hyvä alihankkijoiden ja apureiden verkko tässä näin, mutta kovin paljon kapasiteettia ei voi kasvattaa ilman, että joutuu sitten keksimään muita ratkaisuja sille tuotannolle. Nämä on käsityötä.
Ja siinä menee, jos kaikki komponentit on kasassa ja yleensä aina jotain puuttuu, niin tämmöinen pikkunen syntyy tunnissa. Isommat vie 2-3 tuntiin ja nuo teleskoopit jopa 10 tuntia. Joo, tämä kaiuttimen runko on, niin kuin näkyy, poimutettua rumpuputkea. Se on siis teollinen tuote, jota valmistetaan satoja kilometrejä. Ja se tekee siitä halvan ja saatavan. Jos tätä tehtäisiin pelkästään musiikin tarpeisiin, niin se maksaisi miljoonia. Se on high-tech-tuote. Ne tuotantolinjat on valtavan kalliita. Ja mulla on ollut suuri onni saada tehdä yhteistyötä alajohtajan Uponorin kanssa. Ja he ovat olleet innostuneita tästä, vaikka siellä varmaan käy aika moni pelle peloton keksimässä jotakin käyttöä tälle. No, tämä poimuisuus, niin sillä on akustisia etuja, koska siellä tapahtuu kokonaisheijastuksia noissa ilmakanavissa. Ja sitten siihen saa helposti kiinni kaiken näköistä, kuten nämä jalat. Sitten tämä koko rakenne on kasassa näillä kiinnitysvanteilla tai pannoilla, joten semmoista laatikon kokoamista ja päällystämistä ei tässä tarvita laisinkaan, vaan tämä syntyy sillä, että nämä 4 pulttia pannaan kasaan. Noissa isommissa 12-tuumaisissa on vielä se tilanne, että tuo kaiutin elementti istuu sinne juuri sopivasti ilman mitään välilevyjä. Että siellä on vaan semmoinen 15-millinen tiiviste, jonka päällä se istuu, joka taas sitten eristää tuota värinöitä pois siitä rungosta. Tämä on mallisuojattu, tämä koko konsepti Euroopan laajuisesti ja muutamille yksityiskohdille, kuten tuolle kokoonpainuvalle systeemille on oma mallisuojansa. Tämä siis menee lentokäsimatkatavarassa aivan näppärästi, jos sattuu olemaan matkustavaa sorttia. Mutta ei se siellä metrojunassakaan haittaa. Ja nimi on Jarno Salo ja olen ehkä eniten erikoistunut noihin mikkeihin. Ja on mikeissäkin sellainen idea, että en välttämättä lähde tekemään sitä, mitä on aina tehty, vaan enemmän haluan kehittää jotain uutta. Ja näissä kahdessa reunimmaisessa esimerkiksi on tällainen uusi systeemi, se on 3 kelaa. Ehkä ne on niinku hurinattomia P90-sia molemmissa. Siellä on yksi keskikela, mikä on pääkela, ja 2 pikkukelaa, mitkä poistaa sitä häiriöä ja hurinaa. Ja niin kuin varmaan tuosta keskimmäisestä bastardistakin näkee, niin haluan mennä ehkä kitaroissakin vähän tuollaiseen erilaiseen linjaan, ettei välttämättä sitä, mitä aina tehty, vaan hakee uusia ideoita osien puolesta ja tyylin puolesta. Se on bastardi. Sen mallin nimi on bastardi, se on isätön lapsi. Sillä se on nyt Fenderi eikä se ole Gibsoni. Ja tuossa yhdessä on Gretschiäkin vähän sen. Ja tässä on itse asiassa Rickenbackeriäkin. Mä halusin sellaisen mallin, että ei ole niinku, että se ei ole sidoksissa mihinkään tiettyihin osiin, vaan siihen voi laittaa ihan mitä vaan osiin. Ja se ikään kuin sopii. Tavallaan niinku mitä härskimpi, sitä parempi.